Psalmien kirjasta. Jumalan edessä mieleni hiljenee, hän antaa minulle avun. Hän on kallio, hän on minun pelastukseni. Hiljene sieluni Jumalan edessä, hän antaa minulle toivon. Hän on kallio, hän on minun pelastukseni. Jumalassa on pelastukseni ja kunniani. Luottakaa aina Jumalaan, tuokaa hänen eteensä kaikki mikä sydäntänne painaa. Jumala on turvamme.